Hei, olen Nootti Hyttinen ja toimin perussuomalaisten edustajana Helsingin kaupunkiympäristölautakunnassa. Olen tänään aamulla kuuntelemassa Aasissäätiön tiedotustilaisuutta, jossa pojustettiin suurmoskejaa Helsinkiin. Tämän tiedotustilaisuuden tavoitteena oli ilmeisestikin selittää siihen hankkeeseen liittyvät epäselvyydet parhain päin, mutta ainakin minulle henkilökohtaisesti tämä tiedotustilaisuus nosti esiin enemmän kysymyksiä kuin antoi vastauksia. Minun mielestä niin tässä hankkeessa on ollut alusta asti epäilyttämättä tämän hankkeen rahoitus. Ja tässä tilaisuudessa useampi henkilö yleisöstä kysyi sitä, että mistä se rahoitus tulee ja onko siinä Saudi-Arabia tai muslimiveljeskunta mukana. Ja suoraa vastausta siihen, että nämä ei ole mukana, ei pystytty antamaan. Pelkästään suunnittelukilpailu maksaa 700 000 euroa. Siitä on saatu Suomeen 400 000 euroa ja ilmeisesti tilillä on 200 000 euroa lisää, mutta tämänkään rahan alkuperään ei tullut mitään vastausta. Minun mielestä tämä hanke on kokonaisuudessaan jokseenkin epäilyttävä. Siihen liittyy valtava määrä avoimia kysymyksiä. Ei kaikkein vähimpänä se, että minkä takia Bahrain on tässä taustalla, kun Suomessa tiedotustilaisuudessa kuulun perusteella asuu 6 kappaletta Bahrainin kansalaisia. Minkä takia tällaiselle joukolle henkilöitä tarvitaan suurmoskeja. Eli kyllä tämän hankkeen on tarkoitus palvella jotain ihan muuta, eikä Suomen ja Bahrainin välistä yhteistyötä, vaikka siellä sillä tavalla esitettiin. Isoin kysymys edelleenkin on se, ketkä siinä on rahoittajina ja minkä takia ne antaa tähän hankkeeseen rahaa. Sen asian selvittämistä ei helpota ainakaan yhtään millään tavalla se, että pankkitili, millä näitä rahoituksia on tarkoitus ottaa vastaan, sijaitsee Bahrainissa, joka on EU:n mielestä yksi pahimmista veroparatiisista koko maailmassa. En usko, että jos se tili on Bahrainissa, niin sieltä saadaan niitä vastauksia missään vaiheessa. Mutta edes se, että niin tämän hankkeen olisi tarkoitus palvella kaikkia muslimeita Suomessa, ei ole millään tavalla sanottua, ja tämän tiedotustilaisuuden perusteella sillä tavalla ei myöskään ole. Tiedotustilaisuudessa kysyttiin ihan suoraan, että onko sijoitettu tähän mukaan, jotta se hanke palvelisi kaikkia Suomen muslimeita niin kuin on esitetty. Mutta Pia Jardini, joka on siinä yhtenä keskeisenä puhehenkilönä, sanoi suoraan, että tosiaankaan sijoite ei ole millään tavalla mukana tässä, vaan he on erillinen uskonnollinen yhteiskuntansa. Eli toisin sanottuna, tämä hanke ei ekaskaan palvele kaikkia muslimeita, eikä meillä ole minkäänlaista tietoa siitä, että kuka sitä hanketta ihan oikeasti rahoittaa viime kädessä. Näillä tiedoilla ainakaan ei ole mitään syytä, minkä takia kukaan haluaisi tosiaankaan tukea sitä hanketta ja edistää sen toteuttamista etenkään suomalaisten veronmaksajien rahoilla millään tavoin. Kiitos.